Joo, oota. Täällä ollaan. Niin, jep, helvetin oppitanut. Se... Mitä mä näen? Mitä mä näen? Se et vaihda tiimejä. Se et vaihda tiimejä tässä vaiheessa, what? No niin, No omiin niin. puheluihin. Ai niin, ihan sikan tankki. Herra, sä pussaat siitä niinku yli vielä. Joo. Pystyn pinnaan, ei tehdä mitään mun infantari vastaan. Kato totakin, en pysty tehdä mitään sitä vastaan. Ne teki D-Day. Ei edes, ne teki ison D-Day. Ne yrittää ländää muhunkin. Joo, ne yrittää ländää muhunkin, mut you know. Joo, se... Se ei tuu onnistu. Ne feilas jokaisen landingin. Wait. Edes mä Micron Eastern Frontti. Se on nyt... Joo, se yritti klikkaa mun infiä, se oli se virhe. Kai sulla on... Oh, mihin ne nyt... Oh my god. Heitikö se greenerin tänne? Jep, kyllä. Ei se myös välttämättä tarvitse mutta emme vaan meilottaa nää kaikki viisioita. Edes. Tää visio. Oh my god. Oh my god. Okei, seuraavaksi on Stalingrad. Toi itse asiassa hyvä poketti. Edes Snake for Stalingrad. Tää on oikeesti loppunut fueli. Mä saan Stalingradin! Come on! Let's go. Edes mä saadaan Stalingradin. Toi on niin iso. Ne ei voi holdaa Stalingradia enää. Ai ne ländää moho. Perä, nukettiks ne Rooman? Ne nuketti Rooman. Ja ne ei silti ländää. Ne nuketti Rooman ja ne ei silti ländää. Elias.
Ai ja lukeminen rikkoo kaikki factorit. Mä menetin 12 siinä viikossa. Ai niin joo, sä kutsut asiallisesti Spainin. Joo. Mä meen. Voinko sä vaan lukee Juperia? Oh my god. Oh my god. Älä vähän arvaa. What? Moscowville North Hall. Täällä Vahdella pakko sanoa. Joo, mitä on niin fucking tyhmä oikeesti. I mean, poista niinku, ne tuhos mut niinku kaikki mun factorit tyyliin, kun ne nukatti mut tää Roomaa. Elias. Voiko sä laittaa niinku, voiko sä laittaa kaiken? Niinku millä mikä pystyy tehdä jotain naval-juttua. Niin tänne, koska Malta on tyhjä. You know. Ei mut niinku siis ei sun navy tarvi siis. Miks mä olen pausella? NSR liivas.